Helluri, hei ja hellät tunteet ja oikein paljon tervetuloa tänne Yoshi's Crafted World-pelun parin osaan 13, jossa viime kerralla tuli tänne erittäin iloiseen ja hupaisaan huvipuistoon, ja tällä kertaa epäonnen jakson kunniaksi lähdetään kummituskartanon Haunted Maker Mansion. Kuka täällä on tehnyt asioita? Mä veikkaan, että Yoshi on tehnyt Shy Guysta hakkelusta. Huikun. Mä ajattelin hetken, että eikö tässä musiikki ollenkaan, että onpa paha entistä, mutta tuli tää tämmönen. Hui! Tämähän on Walking Deadia nytten. Herran jestas. Tuleeko niitä lisää meille? Mä en tiedä mikä Yoshi nyt on, kun se syö zombeja. Yoshi on ehkä se, että mikä on Walking Deadissä, sit supermies saikaita. Täällä on niinku ihmeellistä, että onks Yoshi nyt Walking Deadistä, mä en muista miltä kaudelta, mut jollain kaudella oli niitä tyyppejä, jotka söi ihmisiä. Et niinku Yoshi nyt vähän se patsi, et sinällä näkee nyt kuitenkaan zombeja syöny, niin tota, niin Yoshi ehkä vähän pahempi, mitä ne oli koskaan. Mä näin kummituksen! Siellä on kummitus siellä. Herran jestas. Nyt tota, mä kuuntelin hetken, että tossa musiikista tuli niinku, että Yoshin ääni oli niinku, että Yoshi tois olla niinku pa. Toikin liikkuu toi tuoli. Nyt tota, tää on kyllä mulle jo liikaa. Tähän pitää, oi jaa, herran jestas, meidän on smut jo melkein litistää toikin. Ja sit se vie, että pitääks meidän mennä tänne? Vai, jo ilmeisesti pitää, koska toi ovi on vaan niinku tosta tolleen, ja sit saattaa olla auki. Joo ei, okei, eli tänne pitää mennä. Selvä, minä ymmärrän, täällä on ihan varmaan. Ui, mä luulin, että siellä oli pilvi, mutta täällä olikin niinku tällainen salaisuus. Ihmeellistä. No niin, mä ajattelinkin, että niinku, et ihmiset ei ole mitään niinku punaista kolikkoa tai mitään, mutta kyllä minä taas tähän Yoshi-pelit tunnen, niin kuin olin jo viime osissa jo tuntenut. Siinä on peili, tämä on melkein, tämä on niinku taulu, melkein niinku Luigi's Mansion, ja tämä on Mario-taulu siellä. Mennään pöydän alle piiloon, kun kummitus tulee, ja sä oot sellainen iso saikai siellä. Mutta Yoshi on rohkea, pitäis mun tappaa sut sen niinku näin. Boom! Noi tuolit ei pääse liikkumaan, että jos tota toi, jos on, oliko se punainen kolikko sen kummituksen takaa? Elikkä tollastakin takana on punaisia kolikoja. Niin että toi sohva ei pysty liikkumaan, että jos siellä on tota, niin meillä on munat kylläkin. Ei pysty liikkumaan, että jos siinä on semmonen iso shy guy. Saanko sä nyt mä täältä tota munain? Saan ainakin sulta. Paitsi mä en pääs takaspäin enää vaikuttua, meni tohon takasi. Ei, pääsin täältä vielä. Pääsen, kiitos peli. Kiitos peli, sä oot kyllä. Sä olet ystävä. Olet tosi ystävä. Me tonnekin tuli meille salainen juttunen, joka menee tonne. Tämähän vaikuttaa hyvin labyrinttimäiseltä, ketä apua! Täällä on meille pääkalloa ja sitten on kummitusta, onko se nyt tässä sellainen, minkä takana on. Se oli avain, what? Mut siellä oli punainen kolikko, okei, okay, eli pitää sit kuitenkin ihan tota aktiivisesti noitakin tota olla sit siinä tuhoamassa. Toi aarrearkko on kyllä erittäin epäilyttävä. Tää on vähän vaikea, kun ei niinku pysty sinne. Noin, nyt pysty tähtämään. Haa, jes, kiitos. Kiitos, minä löysin kaikki. Kyllä mä nyt kummitustausta kaikki löydän. Tää on ihan helppo päästä pois, et jes. Pääs takas tänne ulos, mistä tulee chompeja. Chompit on paljon kivempi kuin kummitukset. Koska chompit antaa kuitenkin läheisyyttä. Kummitukset antaa vaan kylmyyttä. Mä näen tuolla taustalla sellaisen. Yritti olla sneaky ja meinasin missata, mutta just näin semmosen pienen väriläisken siellä. Onks meillä 6? On meillä 6, hyvä, uskaltan ottaa tosta tuollainen käännös. Aha, taas tämän myntimöylit. Sinne, sit tota sinne ja sinne uudestaan ja sitten ehditään sut vielä tappaa sitä. Jes, se meni hyvin, ei tarvinnut edes odottaa tällä kertaa sitä isoa saikata, tai tota, ei saikata, kun tota montimyyrää edes niin pitkää aikaa, kun normaalisti ollaan totuttu etsimään. Ei mun sitä pitänyt noin tehdä. Eikä mun noinkaan sitä pitänyt tehdä. Tuu takaisin sinä. Yes. Ilmeisesti varmaan tuollaiset kasat on niissä sellaisia, mistä spavraa niin kuin loputtomasti näitä zombeja. Mikä on ihan hyvä tietää. Onko täällä kummassa mitä? Ei ole sielläkään mitään. Ei ole sielläkään mitään, mutta siinä ainakin shy guy. Ja sitten meille sydämiä. Mä tarvitsen rakkautta tällaisessa. Mä tarvitsen vielä tollaisenkin rakkauden. Yes. Se voi olla se yksi, mikä me tarvitaan. Mikä toi on? Onko se joku kummitus, mikä tuolla ylhäällä menee? Sä et oo varmaan, mä en tiedä, onko sä olevinas zombi vai mikä sä oot, mutta mä ainakin oon
kukka-josi, koska mä otan kukan. Niin se logiikka toimii, että kun ottaa kukan, niin sitten tulee kukka-josiksi. Mä oletan, että tuota ei pysty tappamaan, se vähän näyttää siltä, että se olisi niinku kuolematon. Onko täällä taustalla jotain? Siellä on joku niinku... Mä en niinku tiedä ihan tarkkaan, että mikä on. Mutta kamera nyt ei oikein suostu menee sellainen ystävällisesti, kun sit se meni niinku... Ehkä se ei oo mikään. Kyllä mä luulisin, että kamera menisi muuten vähän paremmin. Mä haluan koittaa, että pystyks mä niinku syömään sua vai en. Ai sä oot sellainen kohta johtamaan sit vai? Oh my god, okei, se on vähän turhan pelottavaa se sellainen. Nyt on vähän kyllä heikosti tilanne. Meppä sinne ylös. Kiitos. Huh, jes. Ei hätä ollut sen näköinen. Ja täältä mä pääsen stalkkimaan tonoi, mut kun aina me tarvitaan avain. Vitsi toi musiikki on kriipi, kun toi on joku tonn. Hirveen dramaattista. Sä menet sinne hyvää, niin sniikataan sun ohi. I am a sneak. Sitten onks tossa toi niinku ovi on. Hello, eikö sä lähdet jahtamaan mua sinne päin, okei. Okay. Mä tiedän, että haistoiko sä mut sinne tätä. Mut mä ainakin haistoin sut. Jos tulee lisää sydämiä, ihanaa, minä haluan sydämiä. Älä sinä minua näe! Mä haluan äkkiä pois täältä. Pahoja kummituksia. Erittäin pahoja. Kylmiä ja synkkiä. Oli synkkä ja myrskyinen yö. En ole pitkä aikaa sellaista, kun mä en tiedä munasvaraa, miten pomppii noiden päältä. Kyllä mä kyllä josinkaan yllän tästä. No vähintään sitten munan heittämällä mä pääsen. Yeah! Pam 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 pam. Tässä aika jännittää musiikki. Vitsi, tää on... Jaha, se on herra kuolema viikata. Mies siinä, jaha. Mä oon kyllä tota... No ihan sama näitä sydämistä, mutta mä haluan vaan saada kaikki noi punaiskulikut. Ai. Herra kuolema oli meidän seurannamme. Ui. Eiku nyt se oli sieltä. Ei sit sä saa tulla niinku väärästä suunnasta, hei. Toi on kyllä tosi... Tosiaan niin mä en tiedä, jääks mun lause kesken, mutta tosiaan tää HD-rumple tärähtää, kun tulee toi pum. Ja sit toi kuolema tulee, niin se antaa hyvän fiiliksen. Hyvän ja peloittavan fiiliksen. Mä en tiedä, missä on peloittavan, pelottavan. Heippa! Sohva tappaa kaikki. Hyvä sohva. Sä oot MVP tässä pelissä. Tai tässä kentässä vähintään. Mulla on tänne. Pystymme sitä vähän työntämään, mutta sitten se aina palautuu niin tähän paikkaan, okei. Okay. Mä veikkaan, että me pitäisi jotain niin sillä tehdä, että me päästäisiin vaikka tuonne jonkin toiselle päälle. Jaa, sieltä tuli meille kummitus, joka antaa meille punaisen kulikun. Mitä toi on, kun se antaa me ampu sinne? Sieltä tulee meille vintti. Ullakolle päästään tossa, mutta okei, en mä kyllä tarvitse mitään toista sohvaa, kun pääsee ihan niinku tolle. Hello. Okei, se kurpitsaa voi tappaa kukka vaan tuolta. Jei, se oli meidän viimeinen ja sit tohon me tarvitaan vielä myöskin näitä. Nämä täältä talteen ja sit niin avain meillä ei vielä ollut. Mä oon koko ajan tottunut, tai muistan, että mä oon saanut avaimen tosta arkusta, mutta se olikin vain punainen kolikko. Voi vitsi, Jussi, kun sun pitää tippua aina. Aina sun pitää tippua, kun sitä vähiten toivon. Se ei ole ollenkaan mukavaa. Ja sydämiä se ei itse minä tarvitse, mutta harmittavasti musta tuntuu, että mä en voi enää saada täyteen noita sydämiä tästä kentästä. Paitsi täällä on meille salaisuus, täältä me voimme saada sydämiä. Mä en ehkä vielä hauska, mä en tiedä mitä on tuo katossa ratone, en tiedä. Mutta tossa me päästään varmaan ainakin pois. Mennään tutkimaan tänne, sneaky. Saattaa siinä erittäin painavasti, mutta sitten toimii. Miksi siinä on köysi? Onko se kaikissa on niin, että se köysi vetää se sohvan takas paikalleen? Mä en ollenkaan niinku huomannut. Mä en tiedä, mikä se on. Ai jaa, sit se syö mut tolleen. Munat, mä haluan tehdä takaisin ennen kuin te lähdette kaikki pois. Jee. Tossa on tollanen sneaky opipaikka. Okei, että kun me toi syödään, niin tänä vuonna päästään tähän näin, minkä avulla päästään tähän näin, sit päästään, kun se... En mä tiedä, miten se nyt sitten. Se meni tunne ja sit se kattoo meitä, mutta mä en nyt sit ihan tarkkaan tiedä, mitä tässä olisi niinku tarkoitus tehdä. Koska sit sä varmaan näet mut tosta, mutta voiks mä niinku tehdä näin? Yeah! I am such a sneak! Such a sneak! Ja sit se antaa meille tollasen, ja sitä turvaan! No!
Onpas pelottavaa. Niin vie meidät, sohva. Vie meidät uuteen maailmaan. Koska nyt meillä on avain, jolla me päästään pois tuolta paikasta. Ja meillä on toinen hakkokivää täällä. Aa, se oli salapaikka, jossa oli meille... Mä en tiedä, hirveä salaisuus, kun se antoi meille noin kolikot ihan niin kuin näytti, että hei, tänne pääsee. Mut mä en valita, koska mä saan sieltä punaisia kolikoja, mitkä on aina niinku... Se on aina se tärkein asia koko maailmassa. Täälläkin on vielä jotain. Täällä on vielä varmaan... Olisiko tää 3 punaista kolikkoa vielä? Jes! Saatiin kaikki ne! Harmi, meillä on nyt sydämiä kuitenkaan. Ai muuten, että toi vielä toikin. En mä nyt halua mun viimeisikä sydämiä. No, tossa on noita viimeisiä kolikoja, mutta tota... Mutta meillä on kaikki punaiset kolikot jo, niin mä tiedetään, että neissä ei voi olla mitään salaista. Ja mä haluan mennä kuitenkin mahdollisimman suurella sydänmäärällä maaliin. Kaikki kukat, noitakin, melkein 3-5 vaan. No okei, no sinällään me oltais melkein kuoltu tohon, jos me oltais jääty, jääty keräilemään niitä kolikoita, kun se olisi vetänyt meidät yhteen sydämellä se riipperi, jos se olisi meidät tappanut. Jahuu, yes. Ja sitten päästään tuonne viimeisen kenttään vielä, mutta tuttuun tyyliin mennään keräilemään 4 minuutissa puutsipuppelit. Nyt se paha kuolema ei voi meitä tappaa, koska me ollaan valmiiksi kuolleita, kun me ollaan skelesauruspuvulla. Ai, se meinkään ei meinais tappaa tuo supermies, mutta supermies meidät voi tappaa uudestaan, koska no niin supereita kaikki. No, jos ihan haluaks mennä sit läpi. Puutsi, minä kuulen, onks se täällä jossain köyden päällä ylhäällä? Sä oot siellä varmaan arkussa, onks siellä jumissa? Olet sinä siellä, patsi et me ollaan missattu eka. Täällä on Puutsi jossain. Mä vähän aloin huolestuttamaan, kun meni niin paljon aikaa tossa noin, että oleks mä tullut... Se on siellä takana! Oh my god, että vähän mä alkoi huolestua, kun niin paljon oli mennyt niin paljon aikaa tänne tulemiseen, että oleks mä nyt tultu ihan turhaan tänne, mutta ei ole tultu turhaan onneksi. Siellä pyö minä näin Puutsin siellä takana. Tule tänne! Joku Puutsi meni. Puutsi, tule tänne! Ai juu, siinä on noin kummituksen nyt edessä. Noin, kiitos! Ja 1,5 minuuttia jäi vielä aikaa. Mahtavaa. Vaikka siinä sitä ekaa Puutsia vähän tulikin etittyä. Seuraava kenttämme on varmaan tollanen hieno maailmanpyörä. Hoop Jump Hop. Okei, kuulostaa... Minipeliltä vähän, mutta kuulostaa ihan mielenkiintoiselta. Tulee kyllä vähän mieleen Super Mario Odysseyhin toi narulla hyppely. Tinkati tankati tung tung tung. Joo, tämähän on 30 sekuntia. Pitääkö se 30 sekunnissa hyppiä mahdollisimman paljon vai? Duck through lots of hoops. Duck! Grab time boosters before time runs out. Miksi meidän pitää niinku takata niinku näin? Mä luulen, että pitää hyppiä. 15 000, niin saadaan 3. No okei, se vaan niinku... Okei. Mä en tiedä minkä takia siinä on niinku duck. Mä niinku kuitenkin niinku tossa niinku ihan täysin hyppimistä. Mä en tiedä onko toi piikkipallo toi yksi pallo tuolla. Mut mä nyt keskityn kuitenkin ekalla kerralla tosiaan. No ilmeisesti nyt keskitytään ekalla kerralla näihin huuppeihin ja sitten muilla kerralla sitten Noihin keräiltäviin. Noin, siitä hieno. Sitten vähän aikaa lisää. Mä en ole erilaisesti aikaa ehtinyt katsomaan, mutta toivottavasti on tarpeeksi. Mennään se jos se kiinni. Hyvä. Sitten sinne. Hienosti. Mä en nyt siitä punaista. Punainen se ei nyt, kun toi kukka nyt ei oikein kiinnosta, kun... Ekalla kerralla on näitä huuppeja. Älä mene karkuun, pysy minun kanssani. Noin sinne, niin tässä pitää niinku tälle ajoittaa niinku toi noista läpi, okei. Sitten mä oon sinne ylös kyllä, koska siellä on meillä timeri. Timer. Hyvin me on kyllä edelleen pysytty tossa noin about 1,5 minuutissa. Ja hyvältä näyttää nyt toi, se jäi. Se jäi vähän, no tuossa alussa oli vähän sähväistä, kun en tajunnut oikein kunnolla, että mitä pitää,
mitä pitää tehdä, niin tota, kyllä se 15 000 nyt sieltä ihan helposti saadaan. Ainakin sain toi 100 kolikkoa ja yksi sydän jäi vaan ottaa, mutta hitsi, niin lähellä oli. Siinä me aukesi nytten kaksi maata, no toi solismi on oltu jo, niin ei siinä, mutta tarvitsen jutella sulle nyt ja katsotaan mitä sä haluat. Could you help, you, let's tota viisi tommosta Raven Blimpsia. Ja mä arvasin, että noin Ravenen, noin mustat, silloin mä miettisin, että oliks ne niinku Ravenen vai mitä ne oli. Mut tota, joo niin, mennään nyt tekemään tässä se 15 000. Ilmeisesti toi aika menee aina niinku 30 sekuntia. Mä vähän sitä epäilinkin tossa nyt, kun tätä vähän tuli pelautua, niin epäilinkin pikkasen, mutta se on nyt hieno saada varmistus siihen. Saatiin kanssa samalla kerätty kaikki kukat, mikä on oikein hyvä juttu. Täällä ei ole oikein muuta kuin vaan punaisia kolikoja, selvä. Ei sit sinne muuta tarvi. Näin, se oli täydellinen suoritus. Mun mielestä saatiin kaikki noin rinkulat. Kaikki kukat, paljon lisää taas kolikoita, noit jäi 5 ja punaisikolikoitakin tuli muutama saatua lisää, mikä on oikein mahtavaa. Mennään sitten keräämään puutsipapit tästä kentästä. 2 minuuttia aikaa kerätä ja tässä kentässä on niin tuli Yoshin hännän alla, niin otettiin lava bath puku itsellemme käyttöön. Pucci, hello! Sinä olet siellä ylhäällä, onneksi on mulla niin hyvä hyppy, niin mä en tiedä miten ihmeellisesti toi jos ylipäänsä edes niinku kimpoo noista. Tää on niinku aika jännä tämän momentti näitten kanssa, että se niinku melkein kuin raketin suusta lähtee, kun jos näistä hyppää. Pucci, älä juokse karkuun, älä juokse Pucci! Kiitos! Missä on viimeinen? Siellä takana on myöhemmin sinne yleisön taakse, et sä saa siellä Pucci olla. Sieltä tulet hieno snaippaus, oli kyllä niinku melkein refleksellä ammuttu. Ja 1,5 minuuttia jäi muutama sekunti päälle aikaa, että taas Yoshi saat kyllä taas jälleen kerran, aina olet hyvä näissä. Näin on tämä maa nytten hoidettu läpi, mennään sit seuraamaan, nyt tosiaan tosta ylöspäin mennään tuon Ninjaramaan, mikä me ollaan tehty jo, niin mennään täällä alhaalas eteenpäin, to Chili Hot Isles. Okei, okay, cool, tulee vähän mieleen Freeze Flame Galaxy tosta Super Mario Galaxista, että jos on kerta vähän niin kuin kylmää ja kuumaa yhdessä, niin olisiko tämäkin yhtä hieno ja hauska paikka? Vai mitä mieltä on herra laatikkopoika, ainakin hieno symboli sulla. To put spring in my step, nyt siellä voisi olla mekin kevät. Tää näyttää semmoista keväiseltä paikalta, niin voi jo tulkita, että sen puhuu kevästä eikä vieteristä. Chili Hot Isles, kyllä on noi pingviinejä, ne on kans yksi Yoshi vihollisia, mitä mä vihaan. Koska ne on kans vähän samantyylisiä kuin ne apinat, että niitä ei voi tappaa. Just breathe in that fresh salt air. Why not explore these balmy southern seas or chill out in the icy oceans ahead? No se on kyllä oikein hyvä idea. Mennään Bombs Away on Pirate Island. Koska on tässäkin on paljon näitä. Päästäämmekö me ohjaamaan laivaa? Se olisi tosi upeaa. Paapatiipu. Ai täälläkin on vielä nyt noita apinoitakin. Just kun päästiin puhua, että pingviinit on vähän samaisia kuin apinoi, niin sit pelihän päättäisi ottaa niinku apinat myöskin mukaan. Mikäpä siinä. Kyllä tota hapinat sentään on hyviä sitten käyttää aina noihin kuoleman loukkuihin. Mä en tiedä minkä takia kuolee sitten heittää pilveä päin, mutta se välillä toimii. Ai täällä on noitakin olemassa!
Nättiä, nättiä, nättiä. Te oottakin. En ookaan... Kyllä mä vissiin jo siis Crafted Worldissa oli noita rapuja. Tais olla. Oli niitä kyllä nyt kun muistelee tarkemmin. Kyllä, kyllä. Ei ole sentään ollut pitkää aikaa näkemättä niitä. Se oli meille ensimmäinen kukka. Ui kun siellä on Magikarp. Ei kun toi Cheep Cheep. Meni vähän tota sarjat sekaisin, että missä sarjassa nyt ollaankaan. Älä tipu siihen rutkoon. Miksi siinä on apina? Mitä se tekee? Mua vähän pelottaa se kyllä. Onko se hyvä vai... Onko se hyvis vai pahis? What you doing? Tuuks sä meidänkaan laivaan? Mua pelottaa yllättäen paljon. Pam pam! Jaha, se vaan niinku antaa meille tuuletusta. No te ja sitten vilkutatte mulle. Ootte te sitten ilmeisesti hyviä. Mä oon kyllä tota... Vitsi kun ei nyt osu mihinkään otettua sinne. Ai täältä on niinku noita kalojakin vielä. Mä niinku tiedät... No nyt me loppu munatkin sitten mistä... Eiku, ai meillä on tämä! Vitsi mä oon tyhmä. Tuli tuhlattu kaikki munat niinku sitä vaan... Tää olisi ollut niin paljon parempi. Meillä olisi nyt 6 munaa, jos mä olisin tajunnut. No onneksi tää oli ehkä vähän tämmönen tutoriaalivene. Ehkä se tulee semmonen kunnon vene vähän myöhemmin vasta. Ja ehkä tässä me saadaan vähän munia sit lisää tässä välissä. Ainakin tuolta... Vitsi kun meillä koko ajan tekee mieli sanoa magikarppi, mut... Ei ne ole magikarppeja, mene sinä apina pois. Mikä siihen avasi meille? Oli... Apina! Se oli ystävällinen! Mä perun kaikki puheet, mitä mä oon ikinä puhunut apinoista, varsinkin tässä punaisia kolikoja. No ei oo punaisia kolikoja, mutta kuitenkin aika paljon normaali kolikoja. Niin tota, mä annan puoliksi apinoille anteeksi nytten. Kiitos kaikki apinat. Se on myöskin tollanen meillä, mutta sitä mä jos olisi voinut ampua. Okei. Pitäis mun niinku... Okei, pitää ilmeisesti nielasta eka se köysi pois, et... En tiedä, että saako sitä niinku munalla, saisiko sitä silläkin niinku palattua pois, mutta ainakin nielasemalla saa. Tule mun luokse, Saikai. Saavot mun hieno nuollemis, kaveri. Appampatampatampatam. Voinko mä tehdä tämmösen ilmahyökkäyksen? Boom! Pystyn. Okei, se on tämmönen kulikos, mitä ilmahyökkäys. Se onkin ihan hyvä tietää sitten ne. Tätä täytyy pitää siihen valppaana, että jos olisi mahdollisuus tehdä niin, koska siitä me saadaan kuitenkin ilmaisia kolikoja. Ei tarvitse käyttää yhtä munaa siihen. Mikä on hyvä. Siellä ei ole mitään. Voisin kuvitella, että siellä olisi voinut olla joku pilvi tai jotain. Mut ei aina voi onnistaa näillä josisalaisuuksilla. Ai noi tuhoa meidän platformeja. Platformeja ei saa tuhota. Platformeja. Et sä tuho sitä. Mä oon ainoa, joka saa tuhota näitä. Niinku näin. Boom. Aiheuttu meillä vielä kolikoita lisää. Mua vähän pelottaa, ihan tässä reunalla, niin se meidän on hyvä, jes. Vähän tota, yllättäen pelottavaa kyllä. Tää on vähän samanlainen, nyt tää on tosta. Pum. Hyvä, hyvin menee, jos sit tota tehdään tosta. Pum, jes. Noin voidaan tätä alkaa, joo, ja siellä oli meille pilvi, joka antaa meille kukan ja kolikoita. Se on lempiä se, mitä haluan kaupasta nostaa, kukan ja kolikoita. Vaikka kaupasta on kyllä aika vaikea ostaa kolikoita, mutta mulla on semmonen salainen taktiikka, millä mä saan ostettua kaupasta kolikoita. Sitä kutsutaan varastamiseksi. Ei! Tämä oli siis ihan täysi vitsi. Minä en ole varastanut. Itse asiassa eläessäni en ole kaupasta varastanut mitään. Mua on syytetty varastamisesta kerran. Mä olin yhden kaverin kanssa, silloin Valintatalo oli se kauppa. Mä en tiedä, tuliko siitä Sivaa ja... Ja eikö on Valintatalo vissiin vielä, en mä tiedä, onko Valintatalo enää, tai en mä tiedä, miten ne kaupat menee, mutta kuitenkin Valintatalossa silloin oltiin, ja sitten joku mies, mä nyt tiedä ihan tarkkaan, että oliko hän humalassa vai mitä, mutta se oli vähän semmoinen pimenoinen mies, niin se sitten tuli siellä kassalla, kun me oltiin niinku ihan jonottamassa siihen kassalle, ja se mies oli meidän edellä, niin sitten se sinne niinku alkoi sitten siinä niinku meidän taakse, kun me oltiin sen takana tosiaan, niin alkoi sitten meille huutamaan, että mä näin, että te varastitte! Mä näin, että kannattaa muistettehan sitten maksaa siitä limpparista, minkä otitte ja tällaista. Jotain alkoi meille huutamaan, vaikka me kumpikaan meistä, mä ja mun kaveri ei oltu niinku siis otettu mitään varastettu tai mitään. Niin sitten se vaan alkoi niinku, se oli tosi noloa, kun se alkoi siinä niinku, siinä oli monia muitakin asiakkaita siinä jonottamassa kassalle ja sitten kassahenkilökunta ja kaikkea, niin sitten se vaan mies alkaa vaan syyttää meitä ihan ilman mitään syytä. En tiedä, mikä hänellä sitten oli ongelmana, mutta ei sitä ainakaan kukaan meitä tarkistanutkaan tai mitään. Ainakin sitten kassa ja työntekijät ainakin sitten usko meitä. Sellainen, että ei tarvinnut meidän selitellä mitään tai tyhjentää taskuja tai mitään. En tiedä, mutta ikinä en ole mitään varastanut kuitenkaan. Että olen
puhdas pulmunen. Olen rehellinen ihminen. Sinällään niinku, että kyllähän sitä niinku kuitenkin on tuntenut, että niinku kyllä sieltä kun ala-asteellakin oli, niin moni sellainen niinku tuttu siellä niinku ainakin niinku kehuskeli silleen, että joo, mä varastin tuossa nyt jonkun suklaapatukan tai jotain, mutta itse en ole ainakaan siihen koskaan sortunut, ja nyt olen näin menestyksekäs ihminen. No ei. Ei. Älkää varastako. Älkää varastako. Siitä ei ole hyötyä. En tiedä, tuleeko. Mä en tiedä, onko siinä, että jos joku tästä on varastanut, en tiedä, että haluaisi kukaan tunnustaa kommenteissa. Mutta niin mua on kiinnostaa se, että onko siinä seuraamuksia, tai se, että jääkö sitten helposti kiinni, ja sitten että tuleeko sitten sieltä, että kutsutaanko sitten joku poliisit paikalle, ja mitä siinä tapahtuu, koska että mua on aina sen ajan, että mä oon aina pelännyt sitä, että siitä tulee niin paljon seuraamuksia, että mä en ole sitä halunnut tehdä. Ja siinä ajan mä oon aina ollut tosi sellainen, mulla on aina sellainen, että mä oon tosi... Mulla on sellainen hyvä oma tunto, että mä en ole sitä kehdannut edes niin varastaa, vaikka siitä ei olisi tullutkaan mitään seurauksia, mutta en mä ole koskaan kehdannutkaan edes varastaa, tai näpistää oikeastaan, ehkä se on parempi termi noista, että ei olisi tullut tehtyä. Mutta jos joku teistä uskaltaa tunnustaa, niin kertokaa ihmeessä kommenteissa, että jos on kokemusta tässä, tai jos on voitte olla niin kuin, että joo, enhän minä, mutta kaverin näin tekevän, ja siitä kautta kokemusta, niin sellainen voitte myöskin tunnustaa. Ja disclaimerin, niin nämä tunnustukset menevät vain mun ja kommenttikentän tietoon, että en tule välittämään tietoa eteenpäin mihinkään. Tosin en voi sitä sitten poissulkea, että josko joku poliisi näitä videoita katselee, että siitä pesen käteni, mutta itse en ainakaan mene siitä kenellekään sanomaan mitään. Jees, mutta mä ainakin huomasin, että meiltä olisi yksi kukka jäänyt puuttumaan tässä, että missattu jonnekin, mutta en tiedä ollenkaan minne. Täytyy palata tähän taaksepäin. No nyt muistan indis. Mä muuten katsoin, onko se kuitenkin sellainen tykkä, joka ampuu pidemmälle. Se ampuu vissiin tonne, koska niin tänään tämä on tämmöisessä pienemmät. Okei, tämä ampuu niin etualalle vissiin. Ja sit toi ampuu niin kauemmaksi. Okei, joo. Siinä olet siinä, minä ammun sut pienellä tykillä. Hyvä. Sitten suut ammutaan isolla tykillä, ehditään sitten vielä sinne, jes, hyvin sitä kivien välistä ehdittiin vielä ampumaan. Sitten kuka on seuraava uhri? Saat siinä lähityyppi, kaksi yhdellä iskulla, kun mä haluan myöskin sun siitä, kun sanot meille kolikoita, ja sä tuut siitä vielä lähelle, moi! Jes, tää on kyllä tyydytä, koska tää on varmaan niinku semmonen kenttä, mikä on niinku kolikkojen grindauskenttä, koska niinku tässä saa joka noista laivasta niinku miljoona kolikkoa. Oi, se ampuu tohon meille, mutta istetään siitä hienosti ja väistetään tosta vielä kerralla. Noin, ja sitten sut siitä joilla ehditään, jes. Pystytkö sitä ampua pitkälläkin tykillä? Okei, se menee niinku näin, että se ampuu ne saika, että tappasit kaukaa. Okei, mutta onko se nyt vaan, että selviä? Ilmeisesti, vaan siellä on vielä yksi saika, jes. No mä tiedän, että olisiko sitä, näytti vähän tuhoutuvan tosta kun ammut, että olisiko sitä pitänyt sittenkin ampua vielä pari kertaa lisää, joskus siitä olisi saanut jonkun jännittävän asian. Mutta ainakin saatiin 400 yli kolikkoa, mikä on mahtavaa. Mä en tiedä, missä tiks me joku viimeinen kukka vielä, että olisiko tosta viimeisen laivan tuhoamisesta saanut vielä jonkun yhden kukan. Voi olla, en oo varma. Okei, ilmeisesti me sitten on viimeinen, ehkä sit olisi saanut vielä yhden kukan siitä. Tosta vikasta laivasta. Ja yksi punainenkin kolikko vielä missattiin. 2015! Meillä on kolikoita yhteensä, se on se vuosi, kun kävin armeijan. Jee! Mutta tehdään tässä maassa nyt niin, että käydään ne kukat hakemassa aina sitten, kun ollaan tämä yksi alue vedetty loppuun. Eli ei käydä kukkia hakemassa vielä, koska sitten tämä luultavasti antaa jotain etsittävää lisää tähän kenttään, niin sitten saadaan samalla myöskin etitty se yksi juttu. Niin mennään tekemään puutsipapi nyt kuitenkin ainakin. 3,5 minuuttia. Tässä kentässä on niin kovat virtaukset, niin nyt se antaa meille tosi paljon energiaa ja voimaa meidän Water Wheel Yoshille. Pucci, mä kuulen Pucci, Pucci on siellä laivassa, mä Pucci tuhoan sen laivan, niin sit sä voit ehkä uida tänne mun luokse, tai hypätä sekin käy kyllä. Siellä on Pucci, hello, mä pelastan sut toisella Puccilla.
Missä se on? Missä se on? Siellä! Ei, Pucci, sua jahda! Mä tuun pelastamaan sut, Pucci! Mä pelastan sut! Mä pelastan sut, Shy Guy! Kuelkää ja älkää, ei ne saavuttaa sitä! Ei! Pucci, juokse! Hyvä! Hyvä, Pucci, sä oot vielä energiaa! Viimeisellä voimilla, Pucci! Viimeisellä, pysy siellä, Pucci! Mä otan sut sieltä! Tuu tänne! Hyvä, että mä sain sut! Jes, ihanaa! Oliko se aika 3 minuuttia vai 3,5 minuuttia? Mä en nyt muista, mutta jos se oli 3 minuuttia, niin yllättävän lähelle meni, mutta musta tuntuu, että se olisi ollut 3,5 minuuttia, koska tässä ei ole vielä mikään mennyt niin lähelle, että se olisi niin kuin ollut näin. Joo, se oli 3,5 minuuttia, hyvä. Mä en melkein huolitse, että mennäänkö tässä tulla haastavaa tästä pelistä. Lopetellaan osa siihen, että otetaan täältä Acorn Forestista kaikki puvut meille taas talte. Meillä on sen verran kolikoja, niin sitten ollaan otettu kaikki tästä yläosasta kaikki nämä puvut jo saatu, niin käydään katsomassa, että millaista täältä meille löytyy kaikkea hyvää. Ei, ne on taas kalliintunut, mutta ainakin meillä on jo 2000, niin ainakin hyvät saadaan kaikki otettua. Red Push Card. Meillä on aika paljon noita kottikärryjä jo. Yellow Apple, se näyttää mielenkiintoiselta omenalta. Tree Stump, onpa söpö toi pinkki lehti tossa. Acorn Owl, toi on puoliksi pelottava. Spike the Piranha, toi on cool. Tykkään olla bossi. Red Apple, se on perinteinen omena siinä. Sitten on Blueberry Jam, näyttää hyvältä, minä haluan ainakin hilloa. Silver Bucket, meillä on tämpereitäkin jo aika paljon. Bussi, yes, se on se meidän kissabussi. Blue Party Ball, okei, näyttää vähän tuhadin päältä, mutta sovitan, että se on partipallo. Näin lopetellaan osa tähän, saatiin nyt tosiaan tää kaikki yläosan puvut talteen, niin tulkoonkaan ensi kerralla, kun jatketaan täällä Chili Hot Islesilla, ja saatetaan päästä tonne bossiin asti, jos hyvä tuuri käy, niin tulkoonkaan ensi kerralla, ja siihen asti se on, moi moi!